Böö. Nyt meillä on täällä tällainen mies vastaan Dacia Spring juoksukilpailu, eli kiihdytyskilpailu nollasta noin 30 metriä. Mä aion juosta ja Miika ajaa sitten tällä Dacialla. Tämän videon sponsoroi Valle Laturit. Tutustu luotettaviin kotimaisiin kotilatausasemiin oheisesta linkistä. Mitä veikkaat, kumpi voittaa? No, mä veikkaan, että kyllä kone voittaa tän. Mä veikkaan, että mä voitan. Sitten jos mä voitan tän, niin sitten laitetaan lisää matkaa. Niin. Tässä on nyt akku ihan täynnä. Niin, no joo, se on totta. En mä tiedä, vaikuttaako se tässä paljon, mutta kohtaa se nähdään. Joo. Osaatko nyt ajaa tätä? No se saattaa olla se ratkaiseva tekijä tässä kiihdytyskilpailussa. Ja mulla ei ole nyt lähtötelineitä. Sä voit ottaa metrin vielä eteenpäin, niin sitten ollaan tässä lähtöviiva. Onko se halkeammasta lähtöä? No. Ai, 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 ai. Paikoillenne valmiit. Hep! Ei jumakauta! Ai saakeli, mä hävisin. Ei hemmetti, siis varmaan 20 metriä sä olit johdolla. Itse mä hävisin. Siis paikaltaan toi lähtee uskomattoman huonosti kyllä. Siis mä oon ihan varma, että jos me oltais siellä Aavinistolla, niin ne mopot ja potkulaudat olisi voittanut tän. Mä olin ihan varma, että mä voitin. Sit sä tulit ihan tossa lopussa. Joo. Mulla oli oikeesti naastalaudassa lappu lattiassa, kun me tultiin. Niin mullakin. Kirvelevä tappio 50-vuotiaalle miehelle, hävität Dacia Springin. Euroopan halvimmalle sähköautolle. Mut hei, tässä on kuitenkin, mitä tässä on, 50? Onko 40 heppaa. Niin, ja mulla vaan yksi miesvoima. Ei, ei se ollut ihan. Ja sulla oli vielä toikin auki. Mikäs se on? Se on latausluukku. Okei. Okay. Oli kyllä yllättävän jännä. Mä olisin kuvitellut, että Dacia olisi jättänyt sut viivalle, mutta se venit 20 metriä kyllä varmaan karussa ennen kuin olisi ohitellut. Sulla oli hyvä loppukiri tuossa viimeisen 10 metriä. Kyllä, mutta se on varmaan, tässä on niin paljon massaa, että se niin on. Siis nyt tilanne on se, että kun me eilen tehtiin tämä video, niin me molemmat luultiin, että sä voitit autolla niin ja Dacialla. Tai no, sanotaan, että sä voitit Dacialla. Niin. Mutta kun mä illalla aloin editoimaan niin ja katsoin tämän maalikameran videon, niin sieltä paljastui kuitenkin yllätysvoittaja. Mulla oli kaksi kameraa siellä niin kuin maalisuoran päässä. Joo. Oli GoPro, oli niin kuin se maalikamera, ja sitten sen takana vielä kauempana oli tuo järkkäri. Aa, se ei ollut maaliviiva, se järkkäri. Niin me molemmat luultiin, että toi oli maaliviivalla, mutta se ei ollut. Etkä sä nyt ruvennut uudelleen kirjoittamaan sääntöjä? Noin, siinä lähtö. Ei, kun mä saan hirveän etumatkan. Juu, Dacia jäi kyllä ihan lähtötelineeksi. Noin, peruutetaan vähän. Kato, eikö se nyt ole aika selkeä? Jalan verran. Kyllä se. Se on niinku oikee jalan verran. Rinnan mitalla heittäytymällä meni ohi. Joo. Se on hieno heittäytyminen kyllä. Joo, ja siis mun täytyy nyt vielä, tossa alussahan niin oli kans vähän semmoista, kun me lähdettiin, niin musta tuntui, että otinkohan mä varaslähdön. Mä vähän aikaa arvoin, että juokseks mä nyt täysin vai enks mä juoksin, niin siinä alussa mä vähän hidastelin. Joo, mä en tiedä, mutta tuntui, että Dacia jäi kyllä ihan telineisiin siinä. Niin, että oikeestaan niin meillä olisi ehkä pitänyt olla joku lähettäjä. Ehkä. Jos nyt näillä tuloksilla, niin mä voin julistaa itseni voittajaksi. Pakkohan se on GoProon kuvaan luottaa. Ja kyllä se tuosta dronestakin selvii samalla lailla. No niin, sieltäkin voidaan. Kato, hirveä etumatka. Ja nyt vasta sä saat kiinni. Tuossa se menee. Mä laitan siihen sitten sellaisen punaisen viivan. Äärimmäisen tiukka kisa. Nyt jos mä voitin tämän kisan, sulla oli Dacia. Niin mitäs jos me tehtäisiin ensi viikolla uudestaan? Sä saat sit vähän paremman auton. Niin, että sä juokset taas. Niin, mut sit mä laitan kyllä verkkarit jalkaan. Okei. Okay. Ja mä saan paremman auton. Sä saat paremman auton. Ja sulla on verkkarit. Ja sit mä vähän lämmittelen enemmän. Sama paikka ja sama rata. Noniin. Otat sä haasteen vastaan? Haaste otettu vastaan. Kyllä mä uskallan lähteä uudestaan. Mut sä et vielä tiedä, minkä auton sä saa. En tiedäkään. Mutta mä luulen, että ei se ehkä hirveän paljon
heikommin kuin tämän voi kiittää. No niin, jos tämä on Euroopan halvi, niin tämä on myös Euroopan hitaa. No, aika lähellä sitä ei ole. No mutta mä voin sanoa, että se on yksi Euroopan nopeimmista sitten. Okei. Okay, no niin. Mutta mä en tiedä, pitäisikö mun sitten muuttaa sääntöä, että otetaan lyhyempi matka. Niin, täytyy varmaan jotain justeerata ehkä niitä sääntöjä sitten jotenkin. Yleensä sähköautot kyllä etenkin tuommoiset nopeimmat sähköautot, ne lähtee viivalta kyllä aika. Mutta kyllä niin kuin tässäkin näkyy, kyllähän mäkin lähden viivalta. Sä lähdet viivalta todella sähäkästi. Joo. No, mut... Sähköautomaisen sähäkästi. Sähköautomaisen. Mutta tämä oli tämmöinen video tällä kertaa. Kiva, kun lähdet tähän mukaan. Jes, seuraavaan kertaan. Jes. No niin, bye bye.